Moro! Tuli GoProhon tämmönen virtapankki tai ulkoinen lisäakku tai miten tää nyt voiskaan sanoa, niin IP:stä tässä hetki sitten, niin katsotaan mitä tää pitää sisällään. Tää näkyy käyttöohjetta. Täällä pitäisi laittaa itse tää meidän laitos. No niin. Tulihan se sieltä. Siinä lukee jotakin lisätietoa. Ehkä se on tän näköinen. Vähän on näköjään piinnote kulunut tuolla matkan varrella, mutta eihän se haittaa. Ja mitäs täällä on? Täällä on sisällä vielä jotakin. Tässä jotain ohjetta ja oma latauskaapeli vissiin tälle. Mutta katsotaan nyt, että miltä tämä nyt näyttää. Ehkä se on ja tämä tulee vaan tämmöiseen koteloon. Tämmöiseen isompaan ja täältä piti ottaa pois tämän läpyskä. Mitenköhän se hoituu? Pitääkö se nypätä tästä vaan? Joo, se lähti ihan vaan vetämällä. Joo. Eikä tämähän nyt ei ole tietenkään vesitiivistä enää, kun tämän tonne laittaa. Elikkäs tämä tulee sitten ilmeisesti näin. Kyllä on tiukka sovitus muuten. No niin. Ja se on siinä. Tämmönen paketti. Saako sitä jotenkin pois päältä sitten, kun tätä ei käytä? Joo, pitää painaa 2 kertaa vaan. Joo. 2 kertaa painaa, niin saa pois tän päältä. Eli tämähän on kätevä. Ja tuossa luki, että saa tuplattua kuvausajan tällä. Eikä tää nyt kumminkaan niin paljon isompi ole kuin se alkuperäinen, toi pikkunen. Mullahan tässä se onkin muuten. On tää tietenkin jonkun verran kookkaampi. Tän verran koko eroa. Joo. Ja nyt on sitten ainakin paremmin aikaa kuvailla kuin näissä. Tän GoPro pahin ongelma on se, että näissä ei akku kestä mitään. Varsinkaan talvella, kun yritti kuvata pilkkivideoita, akku kesti puoli tuntia, sitten se oli tyhjä. Ja se oli tosi rasittavaa vaihtaa pakkasessa akkuja kesken pilkkireissun. Lähdetään tää nyt testaa seuraavaksi
seuraavalla kalastusvideolla sitten, niin katsotaan miten hyvin tää pelittää. Katsellaan sitten lisää. Morjens. Moro! Nyt ois tää lisäakku testis tällä GoProlla. Katsotaan miten hyvin se pelittää. Mä ajattelin nyt kun testaas vähän veneestä pilkintää. Mä en oo ikinä ennen kokeillut, niin tämmöset kuvat mä ostin kyllä sitä varten monta vuotta sitten, mutta en oo ikinä päässyt testaamaan asti, niin kokeillaan nyt, että saadaanko näin mitään. Tää ei oo ehkä parasta aikaa tämmöseen, mutta lähdetään nyt yrittämään ja katsotaan miten hyvin tässä kestää akku tässä meidän härpättimessä nyt. Joo, eiköhän aloiteta. No joo, lähdetään testaamaan, että mitä tapahtuu. Vai tapahtuuko mitään? Taas aivan tuossa alla joku. Joo, vaihdetaan taas vähän paikkaa. Hyvin ottaa tuo diipperi tuosta tän ihan tän veneen pohjan läpi vaan tietoa täältä. Tästä 3,8 metriä. Jos tästä saatais päivän ensimmäinen kala. Erittäin heikkoa. Yksi tärppi koko 2 tunnin aikana. Mä kyllä sanoa, että erittäin heikosti. Kokeilin vaikka mitään, mutta ei vaan kalat kiinnostunut. No, ehkä seuraavalla kerralla sitten. Mä ajattelin vetää vielä. Tämähän on tämmönen
vetovapaa hyvää, niin tää pikkunen, niin ajattelin vetää tällä vielä vähän matkaa ennen kuin mä tästä lähden. Niin ajattelin pistää tänne tämmösen pedon kuin Salmo Horneti. On vahingosta näköjään jäänyt tänne. En muista minkä takia mä tätä on mun haukipakissa pitänyt. Varmaan mä jotain ahventa joskus kokeilin saada. Niin. Vedetään nyt tällä sitten loppumatka. Pystyykään tällä heittämään. Ja tää näköjään heitelläkin pystyy. No joo. Mä lähden tästä vetelemään vielä tällä ja ajan toisen vapaan vielä jonkun isomman mörsserin. Niin kokeillaan jos saatais vielä jotakin ennen kuin tuo auringonvalo tästä häipyy kokonaan.